Joo, sunnuntai-ilta. Täällä verho asentelin tuohon ja tuohon ikkunan, ei tarvitse tietokone, koska tämmönen rullaverho ja tuonne laittelin lampun ja tuota. Tuonne laitan lampun. Kansa tuonne ylös. Ja. Mitäs muuta minä olen tuohon? Tuohon takkatilla. Laitan tuommoisen lampun ja... Vai mikä vitun karjoita huone se on? Sitten pitää lähteä puita hakemaan. Puita tuollakin jo uunissa tuli nyt. Roimua. Se roimua. Vittu kun tuulla on niin paljon tuolla ulkona. Hyvä, että on tuolla katossa se, niin... Jos se tuulee tänne, ottais kameraa. Sen minä tiedän, että... Ottaa kameran, jos tuolla on vitussa se tuu. Puita ottaa tässä nyt vähän ja... Tuota... Saunan lämmitystä tuossa illalla vielä ja... Se on perkele... Tuota... Näyttää lunta tulevan vähän. Soittelin jo tuolta töistä, että parraa tuo, jos joutuu lähtemään yöllä lumitöihin. Yöllähän se on silloin lähettävä. Ei siinä muu oo. Kaikki liikkeet aki ja aamulla ne pitää olla pihat siistiä sun muu. Tuossa ensi viikolla varmaan, niin nyt tulevalla viikolla, niin... Perkele! Missä se on kiinni? Tulevalla viikolla ruppaisin tuota... Vähän villekoneetta, aaraskoneetta sinä ajelemaan ja näin poispäin. Mikä siellä on? Rikko tulee joku. Kuka siellä? Tulepa pois sieltä vittu! Tulepa essiin sieltä nyt! Perkele! Tulepa essiin nyt! Saatana! Tiellähän se tämä Tanskan dokki on, kustahan kysynyt. Tiellähän se nyt koko ajan on. Joku siellä, että sanoo, että tämä Tanskan dokki on mennyt omistajalle, niin eihän se minnekään omisi meidän koiraasema. Se on vaan ollut... Oli toisessa paikassa hoidossa, kun sillä oli ne juoksu. Ei vittu mikään tuulta, vittu tää on tylmä. Tää laittaa tuo lyhti tuohon. Nyhty sinne ja häkkiä sisälle. Helvetin kylmä tuu on kyllä. Tuossa hankin tommosen akkuporakunnan, niin... Vitosen maksan tästä. Laturit tuli ja... Kaksi akkua. Ei oo paha. Ei paha. Halaapa. Tää kuitenkin tarvii, kun tänne nyt asensin se pitun rullaverhon, niin siinä tarviiti sitä. Tarvii vittu vien meisille. Joo! Minä olen. Katsokaa, kuinka kiva tunnelma täällä on nyt. Kynttilät täällä palaa ja... Täällä on tämmönen romanttinen tunnelma. Perkele! Näin täältä, näin. Oh. Joo, teillähän ollaan saunan lämmin. Tuliko se Bruno saunan lämmityksessä? Katsoppas Bruno, kun... Tuohi tuosta. Mukava tuoksu tullaan tuosta tuohesta, kun laitetaan tuohi sinne. Tuohi, se ei oo vuohi. Se on tuohi.
Joo, ei mitään. Lopetellaan sunnuntai-ilta. Näihin kuviin. Näihin tuli.